Pisteet tasa. Eikö mä tiedänkin joo, palkkis. Joo. Kolme jäljellä, Teemu. Edun takana. Niin etenemällä ja taas siinä otetaan vaan palkkis. Joo. Hyvä. Ja pidät siellä. Pidät vaan. Nyt Teemu, kaveri syli ja jalan vieressä kiinni ja aukuseen. Periaatteessa siitä vaiheessa. Paino päälle! Aika vapaasta. Joo, varmasti. Meditsä painaa? Joo. Siis sehän oli 2004 ja 2005. Morva! Tässä on jo sanottu. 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 T